Tonttu Kokki Distrack, tervetuloa, nauttikaa. Tonttu Kokki on laavasta, vetääkä se alas WC:stä. Ei sen pelmis on mitä järkeä, heittäkää se roskikseen. Vois se pelata paremmin mine, mut se ei osaa pela Fortnite. Löydät timanttia, löydät kultaa, löydät rautaa, löydät hiiltä. Mut nyt laitan creeperit perä, myöskin endermanit, jou. Kuka se nyt pelastaa? Kästikö? No ei! Suotu kuka pelastaa? Kuolet puolassa, kuolet järvessä, kuolet avikolla, kuolet metässä. Menetät kamas ja huudat koko suoras, sun XP:t ei lisänny, oh yeah! Kiitos joku kanssa, että tämän distrackiin. Tämä on ihan huvipoksi tehty taas tämä distrackia. Kiitos joku kanssa tämän videon. Jos minun osalta morjensia seuraavaan videoon siihen.